Toki meillä on niin kuin eri kokoisia tapahtumia ja jokaisessa tapahtumassa sitten vähän harkitaan se, että käytetäänkö omaa tekniikkaa ja omaa tapahtumatuotantoa vai ostetaanko koko kokonaisuus ulkopuolelta. Hirvittävän hyvä kuva jäi kyllä Skene Artsista. Olin niin kuin erityisen positiivisesti yllättynyt siitä, että miten nopeasti Joonatan niin kuin tarttui meidän tarjouspyyntöön ja oli jo heti niin kuin valmiina antamassa niitä näkemyksiä ja ideoita ja ajatuksia, että miten tätä lähdetään niin kuin toteuttamaan, koska taas niin kuin meillä ja minulla tilaaja-asemassa niin ei ollut yhtään niin kuin käsitystä siitä, että mitä tekniikka se vaatii, että ainoastaan vaan oli se visio, että minkälaista sinne halutaan, mitä tunnelmaa. Mitäs mulle jäi ensimmäisenä niin kuin top 3 mieleen Skene Artsin kanssa työskentelystä, niin ensimmäisenä tulee ehdottomasti se joustavuus. Eli miten Skene Artsin asiantuntijat ja teknikot ja kaikki ihmiset oli niin kuin käytettävissä tämän projektin yhteydessä. Sinänsä niin kuin meillä ei tarvinnut sitä ruveta meidän aikataulua muokkaamaan teknikoiden aikataulun mukaan, vaan että se meni niin kuin hyvin asiakaslähtöisesti Skene Artsin puolelta. Toisena jäi toki niin kuin mieleen, että älyttömän mukavia kavereita. Siis ihan mielettömän hauskaa oli olla siellä rakentamassa sitä tapahtumaa ja iltaa Skene Artsilaisten kanssa, että meillä oli oikein mukavaa ja hauskaa siellä yhdessä. Ja kolmantena niin lopputuloshan oli, sitä saatiin mitä haluttiin ja toivottiin ja asiakkaat oli tyytyväisiä ja saatiin niin kuin poikkeuksellisen paljon positiivista palautetta illan toteutuksesta. Ja valothan siellä oli suurimmassa roolissa sen tunnelman rakentajana, niin täytyy sanoa, että hienoa työtä Skene Artsilaiset tehnyt kyllä. Ehdottomasti voidaan suositella Skene Artsia kaikille.